Täällä Tuomas Voittamaton Simola perjantaina. Ollaan täällä Birmingham, Englannissa. Ja kisakauden avaus olisi huomenna. North American Grappling Association eli NAGA järjestää täällä Birminghamissa. Niin eka lauantaina lukkopaini kilpailut, jossa voittajat pokkaa hienot mestaruusvyöt itselleen. Ja sitten sunnuntaina vähän jiu-jitsua vielä päälle. Eli kahdet kisat kahtena päivänä. Täällä on tälleen, että on punnitus sitten perjantaina, eli tänään ja saa vetää vähän painoja niihin. Ja eilen kun lähdettiin Suomesta, niin oli aamulla 92 painoja. Nyt mä oon päässyt 86,5 asti ja se menee 85,5 on se raja, mihinkä pitäisi päästä. Ja nyt alkaa tekemään pikkasen tiukkaa, että tossa tunnin verran hikipuku päällä riehui. Ja vielä olisi se kilomatkaa ja vajaa pari tuntia punnitukseen. Katsotaan mitä pojan käy. Mä laitan päivitys tulemaan sitten tankkailuista ja kisoista. Nähdään.